Morjesta kaikille, se on Väinö Mäkelä tässä näin. Paljon kysytty, paljon toivottu, paljon haluttu. Mä veikkaan, että jokainen tästä tietää, mitä tänään on luvassa. In the Back video 2021. Mennään suoraan sen pariin. Talvi alkaa olemaan vihdosta viimein taputeltu, ainakin suurimmaksi osaksi Suomea. Heittohimot kasvaa, mutta mikä vielä parhainta on se, että kisakausi lähestyy ja nyt on se aika, kun lähdetään kartoittamaan, että mitä kiekkoa löytyy sieltä kisabagista. Hirveän monet In the Back-videot alkaa puttereista, mutta tänään me lähdetään ihan eri päädystä. Lähdetään katsoa vähän eri näkökulmaa tää tohon. Me lähdetään drivereista ja otetaan ensimmäisenä se kaikista suurin lihakoukku, mikä löytyy bagista. Ja se on meikäläisellä 750-muovinen X1. Todella flätti, todella ylivakaa. Ei mitään järkeä. Heittää flättinä, antsana, hyssenä. Aina päätyy vasemmalle. Toppilan tuulet. Tää kiekko kestää kaiken. Tää on semmonen kikkakiekko suorastaan. Aika harvoin tulee käyttöön, koska tästä tätä liito-ominaisuutta ei ihan liikaa löydy. Sitten seuraavana mennään oikeastaan semmoiseen ylivakaaseen, mutta heitettävään D1. Eli seuraavana löytyy tämmönen vanhan runin 400G D1. Täyspainoisia, ja se pitää sanoa heti tässä alussa, että kaikki mun kiekot on täyspainoisia, tai ainakin pyrin, että ne on lähellä sitä täyspainosluokkaa, mutta 400 GD1, ylivakaa, pystyn heittämään flättinä, lentää suoraan, feidaa varmasti, eli ihan todella luottopannu, koska jokainen henkilö tarvii tämmöisen kiekon. Se voi heittää ihan sen hanaa flättinä, se lentää pitkään suoraan ja feidaa, ja se on oikeastaan semmonen tosi luotto descent driveri tällä hetkellä tää mun 400 GD1. Ja sitten seuraavaksi kaikista suorin kiekko mun bagissa descent driveri osiosta, ja se on Katriina Allen 2014 Signature 400 D1. Eli hyvin suora kiekko, pystyn laittaa pienen hysseen, suoristaa, lentää tosi pitkään suoraan ja ei oikeastaan hirveästi feidaile. Toki jos mä heitän tän flättinä, se lähtee kivasti, snadisti kääntämään ylitte, mutta se kuitenkin yrittää palauttaa sieltä vielä sen jälkeen, joten tää on oikeastaan tällä hetkellä semmonen mun kontrolli descent driveri. Jos mä haluan heittää tarkasti descent driverilla, niin tää tulee todennäköisesti suuressa osiossa käyttöön, monesti käyttöön. Ja sen jälkeen päästään pikkuhiljaa niihin descent driveriin, jotka oikeasti lentää sitten kaikista pisimmälle meikän bagista. Ja seuraavaksi 400G D2. Ja tää kaverus lentää aika pitkälle. Tää ottaa hyvän flipin, kun mä heitän sen flättinä, lähtee kauniisti flippaa ylitte ja sen jälkeen vielä palauttaa hyvin. Eli tällä pystytään hakemaan niitä semmosia pisimpiä kaaria, mutta oikeastaan vielä aika semmosena hyvällä kontrollilla, ettei ole ihan niinku holtiton se flippaus ja muutenkin. Ja tää on kunnon hysseflippi masina suorastaan. Sitten kaikista alivakaimpaan descent driveri mun bagissa tällä hetkellä, ja se on 400 GD2 myöskin. Tää on matustamppista paljon alivakaampi, kovan hysseen, flippaa reippaasti yli, jopa rolleriksi asti, ja jos oikeasti on tosi kova myötätuuli, niin tää pääsee käyttöön ja tää lentää hyvin pitkälle niissä olosuhteissa. Mulla ei ole tästä alivakavaa kiekkoa tällä hetkellä bagista descent driverin osiosta, koska talvella todellakaan ei ole tarvinnut heittää niitä rollereita siellä lumeessa, niin mä veikkaan, että tän vielä lisäksi tulee vielä yksi rollerikiekko, joka on tästä vielä paljon alivakaampi, mutta se vielä tässä selviää varmasti vielä ennen kautta, että mikä siihen tulee, mutta tää on toistaiseksi tällä hetkellä mun rolleripannu myöskin. Ja sitten kun mä oon hirveästi uhonnut, että mä oon hyvä fore-pelaaja nykyään, niin totta kai mulla on 2 fore-pannua nykyään bagissa pelkästään fore-käyttöön. Ja ensimmäisenä löytyy ylivakaa 400 D1. Ja oikeastaan mä pystyn luottaa tähän kiekkoon forella. Pystyn heittämään mihinkä tahansa kulmaan, aina feidaa.
hyvän tuntunen, luotettava ja pelkästään forepannu. Ja sitten toinen, joka on ehkä enemmän käytössä foreheittoihin, se on 400D1. Ja tätä kiekkoa mä käytän forella kaikista eniten, eli distanseheitot, välillä pieniä näpyykin tällä, ja tää lentää hyvin pitkälle. Pieni flippi, jos heittää tosi kovaa, ja hyvä käyttöspannu. Big Jermin vanha, pakko olla hyvä kiekko. Pykälää hitaampi noista D-sarjalaisista on meikäläisen bagissa 500-muovinen FX2. Ja tää FX2-yksilö on todella ylivakaa, kulma kuin kulma, aina feidaa varmasti vasemmalle, mutta tässä on se, että tää ei kuitenkaan dumppaa. Eli mä meinaan sitä, että kun mä heitän tän kovaa, niin se ei tavallaan lähde suoraan feidaamaan ja se, että se ei liitäisi. Tää kuitenkin liitää hyvin ja kuitenkin on joka kerta semmonen luotettava feidi. Tää on kyllä oikeasti varmaan yksi eniten käytössä myöskin meikän bagista pannuista. Ja sitten sille pikkuveli 500-muinen FX2, mutta tää on vaan alivakaampi kuin tää edeltävä FX2, joten tässä on pientä suoristusta, ja jos oikeesti yrittää smashata, eli yrittää heittää tosi kova heiton tällä, se saattaa päästä vähän yli, mutta ei voida puhua todellakaan alivakaasta kiekosta, joten tämmönen suora, pienellä feidillä omaava FX2. Sitten me päästään F-sarjaan, eli meidän fairway drivereihin. Ja ensimmäisenä fairway driverin osiosta löytyy 400-muovinen F1. Tää on hyvin samanlainen kuin toi ylivakaampi FX2. Aika samanlainen lento, mutta lentää huomattavasti sitten taas lyhyemmälle mitä toista FX2. Eli jos mä tarvitsen tohon niin kuin FX2 ja sitten tulevien midareen lähimaastoon jonkun kiekon, mikä varmasti päätyy vasemmalle heiton lopuksi, niin se on sitä F1, joka pääsee siihen käyttöön. Ylivakaa, luotettava, hyvä feidi F1. Sitten seuraavaksi tosi paljon elämää ja maailmaa nähnyt 400-muovinen F2 Mini Prodigy-stämpillä. Ja tää yksilö on ollut hyvin pitkään bagissa. En edes ala miettimään kuinka monta vuotta. Tää on niin kovassa käytössä ollut, että tästä F2-yksilöstä on tullut alivakaa. Eli F2 normaalisti on semmonen hyvin suora, pienellä feidillä omaava kiekko, mutta tämä on mulla kunnon hysseflippinaattori. Eli mä heitetään hyvän hysseen, suoristaa, saattaa flipatakin vielä ja palauttaa. Eli tästä kiekossa saadaan niin sanotusti kaikki metrit irti, jos lähdetään heittää kovaa hysseen. Ja tää on oikeastaan semmonen, millä lähdetään kikkailemaan sitten mettäosiolla, että päästään heittää tunneleihin hysseflippejä tarkasti, ja tää pääsee silloin tosi useasti käyttöön. Ja sitten meiltä löytyy uutuus mun bagista, mikä nyt on ollut oikeastaan aika hetken aikaa vasta, ja se on F5 750 muovilla. F5 on normaalisti hyvin helppoheittoinen, snadisti alivakaa, sopii kaiken tasoisille pelaajille. Niin mä ajattelin, että mä annan tälle vihdoinkin nytten mahdollisuuden. Mulla on ollut tää bagissa 2015 viimetteeksi. Nyt mä otin tänä keväänä tän bagiin. Tosi helppoheittonen. Hysseen pystyy tosi kevyesti heittää, suoristaa. Ja tässä kiekossa on ihan mieletön liito. Ihan, siis jos verrataan F2, tää liitää paljon pidemmälle, mutta tää ei ole sitten niin suuressa käytössä mulla, koska tässä on tää on vähän alivakaampi taas kuin tuo F2, mutta sitten kun tää kuluu vähän sen vielä, niin tästä tulee oiva rolleripannu ja myöskin semmonen kunnon kikkaheittopannu, mutta tosi hyvässä käytössä ollut tää nyt tänä keväänä. Ja seuraavaksi me mennään midareiden pariin, eli lähestymiskiekkoihin, ja aloitetaan kaikista ylivakaammasta, mikä mun löytyy bagista, ja se on M1 400 muovinen. Hyvin vanhaa runia, eli tuotantoerää, koska tää kiekon profiili on tosi tämmönen flätti, jopa concave nimisestä aletaan puhumaan, ja tää on aika ylivakaa. Ei hirveän liidokas, mutta kovaa heitettynä flättinä antsaa hysseen, varmat feidit vasemmalle. Ja oikeastaan tosi semmonen luottokyllepannu sitten, että ei ainakaan liitele liian kauaksi korista. Seuraavaksi on uusi tulokas mun bagissa, ja se on tämmönen
Proto. Näitä kutsutaan M2-3, koska tää on sitä tuotantoerää, kun ei oikein oltu vielä varmoja, että kumpaa niin onko tää M2 vai 3, joten tää on nimetty M2-3. Ja tosiaan tää on tämmönen pikkuveikka tuolle M1. Eli suorempi, löytyy feidiä ja ihan sama kuinka kovaa sitä heittää, niin aina ottaa ihan miniskidi feidi, mutta lentää paljon suorempaa ja pidemmälle kuin M1. Sitten seuraavaksi mut löytyy First Run M2 bagista. Nissisen Teemun vanha. Jos et tiedä kuka on Nissisen Teemu, niin sä et ollut tarpeeksi kauan skeneessä mukana. Ja tosiaan tää on aika alivakaa M2. Eli mä pystyn heittämään tämän hyvän hysseen, kiekko flippaa siitä suoraksi ja lähtee vielä siitä kääntämään ylitte. Eli tää on tosi kovassa käytössä, kun päästään mettään, päästään heittämään niihin kapeisiin ränneihin, kun pitää saada osuttua se 110 metriä, tosi semmoista kapeata ränniä pitkin, niin tää on siihen se kovaa valuuttaa niin sanotusti. Sitten päästään seuraavaan ja se on 400G M3 Europe-stämpillä. Mulla on edeltävänä vuosina ollut Europe-muovisia M3 paljon enemmän bagissa ja ne on ollut ehkä semmonen niin kuin se meikäläisen juttu, mutta nyt on käynyt viime talvena semmonen homma, että muut kiekot on ottanut sen tavallaan valtaistuimen ja M3 on jäänyt vähän pienemmälle käytölle, mutta tämä yksilö on alivakaa, vielä alivakaampi kuin tuo M2, flippaa hyvin reilusti ihan mistä tahansa kulmasta, mitä heitetään, kääntyy oikealle vahvasti, joten tosi semmonen hysse-flippikiekko ja jopa vähän mennään ehkä sinne rolleripuolelle pikkuhiljaa. Sitten seuraavaksi tulee kaikista alivakain midari ja se on M4 Proto-muovilla. Ja oikeastaan on käytössä pelkästään kämmenneppeihin. Eli semmosia tosi tavallaan niin kuin tatsissa, tosi kontrolloituja hysseflippi puiden välissä, metsässä, semmosia pikkunäpyjä tällä. Ja toki sitten myöskin pääsee lyhyisiin rollereihin backeria myöskin käyttöön. Ja sitten viimeisenä löytyy tavallaan tästä lähestymiskiekko-osiosta A2, koska tää ei mun mielestä mene vielä kuitenkaan sinne putteriosioon, vaan vähän nopeampi mitä putteri. Ja A2 on hyvin ylivakaa kiekko, monikäyttöinen ylivakaa kiekko. Pystyy kikkailemaan backerilla, forella, upsilla, ylivakaa ja pystyy mihinkä tahansa kulmaan laittaa, niin aina feidaa. Ja tää mun yksilö alkaa olemaan aika suora, joten mä pystyn heittämään forella kovaa, menee suoraan, feidaa. Eli mun pitää vielä ottaa ennen kauden alkua vielä tälle isoveikka bagiin, josta vielä kuluu tästä vielä lisää, koska sitten jos tää alkaa olemaan suora A2, niin sitten tavallaan se A2, se hienous lähtee tästä kiekosta pois, mutta hyvin monikäyttöinen kiekko oikeastaan kaikille heitoille. Ja viimeisenä me päästään sinne meikäläisen lemppari ja ehkä jopa voisi sanoa erityisosa-alueeseen, minkä mä sitten handlään ihan kohtalaisen hyvin. Ja se on putterit ja ensimmäisenä bagista löytyy 500-muovinen PA1 Otso 2-stämppi, jos oikein muistan. Ja tosiaan ylivakaa putteri, pystyy heittämään tosi kovaa, mihinkä kulman tahansa, varma feidi joka ikinen kerta. Ja tätä mä en oikeastaan ihan hirveän paljon heitä, koska kun mä heitän puttereita, mä tykkään enemmän heittää puttereita hysseen ja siitä, että se flippaa suoraksi, niin tää tulee vähän harvemmin käyttöön, mutta sitten kun pitää päästä tosi paljon vasemmalle ja varmasti, niin sitten PA1 pääsee sitten kouraan ja sitä myötä sitten friba-väylälle. Ja seuraavana löytyy, voi jopa sanoa, että kuuluisa 400 Glow PA3, tämä yksilö, ja tällä heitettiin se hole-in-one heitto Tampereella viime kesänä, joka räjäytti meikäläisen sosiaaliset mediat ihan täysin. Ja tosiaan tämä yksilö on tällä hetkellä semmonen lennolta, että mä pystyn heittämään pienen hysseen, niin kuin äsken puhuin, nostaa suoraksi ja lentää ikuisuuden suoraan. Se ei liikahda suuntaan eikä toiseen ollenkaan. Ja mä rakastan tätä kiekkoa yli kaiken. Siis tästä kiekosta mä en pystyisi luopua ikinä mihinkään, koska tää on vaan luotto. Mä pystyn luottamaan tähän millä tahansa väylällä. Mä tiedän tasan tarkkaan, miten tää lentää, niin tämä on my precious.
Ja sitten kolmantena heittoputterina mut löytyy 400 Globea 3 taas. Ja tää on itse asiassa ensimmäinen 400 Globea 3, mikä mulla ikinä on ollut. Eli hyvin alivakaa, pystyy kikkailemaan hyvästä hyssekulmasta ja lopettaa lentonsa oikealle. Jos silempää heittää, niin tosi suora, mutta paljon alivakaampi kuin tuo edeltävä 400 Globea 3 yksilö. Ja mä joudun oikeasti harmikseni sanoa, että mulla ei oo tällä hetkellä T-Archeria bagissa, koska niiden kiekkojen kysyntä on ollut ihan mieletön ja mä oon luopunut jokaisesta omasta T-Archer-kiekosta teille, jotta te pystytte saamaan niitä omaan bagiinne. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. T-Archer 2 kiekko on tulossa kyllä vielä tämän kevään aikana, joten siitä ei huolta, niin mäkin saan Archerin taas bagiin ja myöskin te saatte sitten taas mahdollisuuden hommata omanne sitten kun sen aika tulee. Ja viimeisenä bagista löytyy tärkeimmät työkalut, eli millä putataan, ja ne on tällä hetkellä 350G PA3. Mä oon tässä viime vuosien aikana tykännyt niin kuin vähän hypätä 300 muovista 350G muoviin aina kesän mittaan, kun tulee lämpöiset kelit ja alkaa tavallaan tuo 300 muovi olemaan liian pehmeitä. Mutta mä ajattelin ottaa tavallaan vähän etupeltoa tänä vuonna, alkaa puttea aikaisemmassa vaiheessa näillä 350G muovisilla puttereilla, kun nämä on tosiaan vähän jämäkämmät, niin jotenkin tuntuu siltä, että mulla on enemmän aikaa tottua näihin jämäkkyyteen, että tavallaan ei hypätä suoraan niin kuin pehmeästä kovaa ja sitten ollaan ihan niin kuin hämillä, että miksei enää osukaan laitteeseen. Niin näillä mennään tää koko kausi. Hyvät jämäkät putterit ja kaikki, mitä tapahtuu alle 40 metrin sisällä, niin näillä yleensä aina laitan korin juureen ja välillä sitten lipsahtaa ehkä koriinkin. Viimeisenä, millä me kannetaan meidän työvälineet, ja se on PP1 V3, eli PP1:stä uusin versio, ja on ollut aivan loistava bagi. Tykkään, on paljon tilaa, löytyy hyvät strapsit, hyvät selkäpehmusteet, on mukava selkää ja kaikin puolin loistava bagi. Tulee varmasti kisakaudella olemaan se ykkösbagi, millä mä tuun pelaamaan. Siinä on ne kiekot, on se arsenaali, millä lähdetään lähestymään jokaista kilpailua tällä kaudella. Ja mä en malta odottaa, että mä pääsen oikeasti kisaamaan. Sitä on odotettu niin pitkään ja pian se tapahtuu taas, että päästään kisakentille ja tekin pääsette siellä seuraamaan, että mitenkä me suomalaiset pelaajat siellä aletaan taas menestymään. Hei, iso kiitos, mahtavaa, että sä oot katsonut tämän videon loppuun asti. Heitä tykkäys, jos video oli edes jonkinkin verran sun mieleen. Heitä kommenttia, tilaa kanava ja tässä ei oikeastaan mitään muuta ole kuin, että kiitoksia vielä jokaiselle, mukavaa kevättä ja heittäkää niitä frisbeitä. Me nähdään seuraavan videon parissa. Morjesta! Crossbar challenge! Se osuu siihen. 400D. Ootas hetki. Hetkonen, mikähän tää on? Katriina Allen Stampilla. Kiekko tipahti kädestä. Miten mä lopetan tän video?